Siunattua keskiviikkopäivää, ystävät Kristuksessa Jeesuksessa. Luen teille Mooseksen 4. kirjasta luvusta 24 Raamattu kansalle käännöksen mukaan. Miten Jumalan henki vaikuttaa, kun silloin jo Bileam siunaa Israelin 3. kerran. Kun Bileam näki, että Israelin siunaaminen oli Herralle mieluista, hän ei enää mennyt etsimään ennusmerkkejä niin kuin ennen. Hän käänsi kasvonsa autiomaahan, kohotti katseensa ja näki Israelin leirintyneenä heimokunnittain. Silloin Jumalan henki tuli hänen ylleen. Hän puhui vertauskuvin ja sanoi, näin puhuu Bileam, Beorin poika, näin puhuu mies, jonka silmät avattu. Näin puhuu hän, joka kuulee Jumalan sanat, joka näkee kaikkivaltian näkyjä, joka lankeaa hurmoksiin avatuin silmin. Kuinka ihanat ovat sinun telttasi, Jaakob, sinun asuinsiasi Israel. Kun joen umat levittäytyvät, kun puutarhan virran varrella, kun aaleopuut Herran istuttamat, kuin setripuut vesien vierellä. Vesi läikkyy sen vesisangoista, ja sen laihot saavat runsaasti vettä. Agia, mahtavampi kuin se kuningas, hänen valtakuntansa kohoaa korkealla. Jumala toi sen pois Egyptistä. Sen sarvet ovat kuin villihärän. Se syö suuhunsa viholliskansat, se murskaa heidän luunsa ja lävistää heidän nuolillaan. Se on kyyristynyt, laskeutunut maahan kuin jalopeura, kuin leijona. Kuka uskaltaa herättää sen? Siunattu se, joka siunaa, kirottu se, joka sinua kiroo. Silloin Baalak suuttui Bileamille, löi kätensä yhteen ja sanoi hänelle, minä kutsuin sinut kiroamaan vihollisiani, mutta nyt sinä olet siunaamalla siunannut heidät jo 3 kertaa. Mene tiehesi, minä lupasin palkita sinut, mutta Herra pidättää sinulta palkkion. Bileam vastasi Baalakille, enkö minä sanonut jo sanansaatteille, jotka lähetit luokseni, vaikka Baalak antaisi minulle talonsa täyden hopeaa ja kultaa, en sittenkään voisi rikkoa Herran käskyä, en tehdä mitään oman mieleni mukaan, en hyvää enkä pahaa, minkä Herra puhuu, sen minäkin puhun. Nyt minä todella lähden kansani luo, sillä minä kuitenkin ilmoitin tämän kansan tulleen tekemään sinun kansallesi aikojen lopulla. Bileam puhui vertauskuvin ja sanoi, näin puhuu Bileam, Beorin poika, näin puhuu mies, jonka silmät ovat avattu. Näin puhuu hän, joka kuulee Jumalan puheen, sen tietonsa korkeimmilta. Hän näkee kaikki valtian näkyjä, hän lankeaa hurmoksiin avatuin silmin. Se, mitä näin, ei tapahdu nyt, se, mitä tähyyden ei ole lähellä. Tähti kohoaa Jaakobista, valtikka nousee Israelista. Se ruhjoo ohimot Moabilta, päälain kaikilta Seetin poilta. Edom joutuu vieraiden valtaan, Seirin vihollistensa omaisuudeksi, mutta Israel tekee väkeviä tekoja. Jaakobista nousee hallitsija ja hävittää Seirin jäännöksen. Kun Bileam näki Amalekin, hän puhui vertauskuvensa kansan kunniasta ensimmäinen Amalek, mutta sen loppu on perikato. Kun hän näkee keeniläiset, hän puhui vertauskuvensa, luoja on sinun asuinpaikkasi, kalliolle pesäsi rakennettu. Kuinka Kaini hävitetään, ei aikaa kun Assur vie sinut vangiksi. Hän puhui vertauskuvia ja sanoi, voi kuka jää eloon, kun on Jumalan tämän tekemä. Laivoja saapuu kiitiläisten suunnalta, ne kurittavat Assuria, ne kurittavat Ederiä. Se joutui perikatoon, sen jälkeen hän lähti matkaan ja palasi kotiinsa. Myös Baalak lähti tiehensä. Tämä on 24. luku, 4. Mooses. Sitten vielä luen täältä
Hesekielen kirjasta seitsemän luvusta. Temppelistä kumpuaa kaksoisvirta. Sitten hän vei minut takaisin temppelin ovelle. Ja minä näin, kuinka temppelin kynnyksen alta kumpusi vettä itään päin. Temppelin etusivuille näet itää kohti. Vesi juoksi temppelin oikeanpuoliselta sivun alitse, sitten eteen päin alttarin eteläpuolitse. Hän vei minut ulos pohjoiskautta ja kuljetti minut ulkokautta idänpuoleiselle ulkoportille. Siellä näin veden virtaavan oikeanpuoleimmaisen sivun puolelta. Mies lähti itää kohti, mittanuora kädessä mittasi 1000 kyynärää. Hän vei minut veden poikki, vettä oli nilkkoihin asti. Hän mittasi toiset 1000 kyynärää ja vei minut veden poikki, vettä oli polviin asti. Hän mittasi vielä 1000 kyynärää ja vei minut veden poikki, vettä oli lanteisiin asti. Hän mittasi vielä 1000 kyynärää ja virran vesi nousi niin, ettei voinut mennä. Se nousi uimavedeksi virraksi, jonka poikki ei voinut kahlata. Mies kysyi minulta, näitkö ihmislapsia? Sitten hän kuljetti minut takaisin virran rantaan. Tullessani takaisin näin, että virran molemmin puolin rannoilla kasvoi hyvin paljon puita. Mies sanoi, nämä vedet juoksivat itäiseltä alueelle, virtaavat alas tasangolle ja päätyvät mereen. Kun ne saavuttavat meren, sen vesi paranee. Kaikille, minne kaksoisvirta tulee, virkoavat eloon kaikki elolliset, kaikki, jotka liikkuvat. Kaloja on oleva hyvin paljon. Nämä medet tulevat mereen, sen vesi paranee ja kaikki virkoaa eloon joka paikassa, minne virta tulee. Virran rannalla seisoo kalasten, enkielisten, elkamin asti, se on verkkoja. Asti on verkkoja kuivumassa. Siellä on olla kaikenlaisia kaloja, suuren meren kaloja hyvin paljon. Siellä on rämeet ja lätäköt, eivät kuitenkaan parane, ne jätetään suolan virta, mutta virran varrella sen molemmin rannoilla kasvaa kaikenlaisia hedelmäpuita. Niiden lehdet eivät lakastu, eivätkä niiden hedelmät otu. Ne kantavat kuukausin tuoreet hedelmät, sen virran vedet juoksevat pyökystä. Puiden hedelmät käytetään ruoaksi, niiden lehtiä lääkkeeksi. Sitten ilmestyskirjasta otan muutaman kohdan. Laodikian seurakunnan kohdalla, joka on niin kuin lopun ajan seurakunta, tämän päivän seurakunta. Laodikian seurakunnan enkeli kirjoittaa, näin sanoo aamen, uskollinen ja luotettava todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä, etkä palava. Kumpa olisit niin kylmä tai palava. Mutta koska olet penseä, et kylmä, etkä palava, minä oksennan sinut suustani. Sinä sanoit, että olet rikas. Olet rikastunut, etkä tarvitse mitään. Et kuitenkaan tiedä, ettei sinä olet kurja ja säädittävä, köyhä, sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta tulessa puhdistettua kultaa, että rikastuisit, valkeat vaatteet, että pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi, silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Kaikkia niitä, joita rakastan, minä nuhtelen ja kuritan, ahkeroitse siis ja tee parannus. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä tulen sisälle. Hänen luoksensa aterioitsen hänen kanssani ja hän minun kanssani. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani. Niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnalle. Sitten vielä täältä jakeesta 22. Enkeli näytti myös minulle elämän virran, joka hohtavana kuin kristalli kumpusi Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Keskellä kaupunkia pääkatua virran molemmilla puolilla on elämänpuu, joka kantoi 12 hedelmät, anteen hedelmänsä joka kuukausi. Puun lehdet
ovat kansojen tervehtymiseksi. Mitään kirousta ei ole enää. Siellä on Jumalan ja Karitsan valtaistuin, hänen palvelijansa palvelevat häntä. He näkevät hänen kasvonsa, hänen nimensä heidän otsassaan. Yötä ei ole enää oleva, eivätkä he tarvitse lampun valoa, eivätkä auringon valoa, sillä Herra Jumala valaisee heitä, ja he hallitsevat aina ja iankaikkisesti. Tässä on se ilosanoma, mikä niille tulee, jotka ottavat tuon vastaan ja puhdistautuvat tulessa koeteltu. Avaa oven Jeesuksen tulla sisälle omaan elämään. Syö hänen kanssansa tätä elämän leipää. Me tarvitsemme kyllä ajallista ruisleipää tai muuta vastaavaa ajallista ruokaa ja juomaa, vettä, mehua ja muuta. Mutta ennen kaikkea se meidän sisäinen ihmisemme, joka uudesti syntyy Kristuksessa Jeesuksessa, hänen ristinsä työn kautta. Siinä armossa, mikä meillä Isän tahdosta toteutui, kun itse Jumalan poika Jeesus Kristus oli kuulijainen Isänsä äänelle, vaikka hän siellä Getsemanessa rukoili, ota pois minulta tämä marja. Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ristillä hän antoi henkensä meidän edestämme, kallisti päänsä ja sanoi, se on täytetty. Silloin tapahtui tuo maailman ihmeellisen asia. Se erottava väliseinä purkaantui. Esimerkillisesti temppelin esirippu repesi ylhäältä alas asti. Se repesi Jumalan voimasta, Jumalan tahdosta, rakkaudesta ihmiskuntaa kohtaan. Hän avasi tien jokaiselle ihmiselle pääsyn ihan kaikkisuuselämään, pääsyn kaikkein pyhimpään. Hänen luoksensa, hänen rakkaan poikansa verenvoima puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Kun me tunnustamme syntin, hän on uskollinen ja vanhurskas ja antaa ne anteeksi. Jokainen, joka huutaa Jeesuksen nimeä avuksensa, pelastuu, joka tunnustaa Jeesuksen Herraksi ja kuninkaaksi ihmisten edessä. On hänkin Jeesus tunnustava meidät itse kunkin, minut ja sinut, Isänsä ja enkelten edessä. Näin meidän nimemme kirjoitetaan ihan kaikkisesti Jeesuksen verellä, ihan elämänkirjaan. Jota ei mikään eikä kukaan voi pyyhkiä, kun meidän omat itsemme tekomme, jos me lankeamme takaisin siihen, mistä me olemme